Tekniikat, oma nopeus siinä. Oi, hyvä. Hyvä. Just noin. Liitsi vaan kiinni, jos haluat. Tässä on underhookit. Tänne kädet yhteen, paina kulmaa ja polviin. Siinä itsellä underhookit. Vedä reisille. Tai heität siitä. Hyvä, just sinne reisille. Hallitse koko ajan, pidät ne underhookit. Mitä hätää? Rauhat vaan, hyvä. Toinen käsi kanssa. Vasen käsi kanssa underhookit. Anna silloin. Niin, kaivaa vaan. Hyvä, just noin. Uske sinne kulmaa ja omat polvet reisille. Mitä hätää? Oi, tunku heti. Just noin. Hyvä. Ots vahvemmin. Toinen underhook. Oikein vasemmalle kädelle underhook kanssa. Käännä Suvi, käännä. Käännä. Oot vahvemmin, tuossa pitää kyllä hyvin. Ota irti. Hoito. Hyvä, hyppä vaan. Ja nyt palma. Siitä lähtee. Paino päällä. Polvia vaatina. Lähde kaivamaan toiselle kädelle. Just noin. Lähde kaivamaan. Lähet heittää siitä, jos tulee tilanne. Hyvä, just noin. Minuutti jäljellä. Tina minuutti jäljellä. Heitä vaan. Purista lyttyy. Tiukka puristus, Tina. Oot eri. Ja sitten. Otat sen oikein käden nyt irti sieltä. Se justiinsa. Kaivat sen vaan pois sieltä. Ja painoo koko ajan naamalle. Olkapäätä sinne leualle ja käännät se katsomaan pois susta. Sinne niin. Sit paine koko ajan siinä kasvoilla. Just noin. Tuo vaan painetta sinne naamalle. Kyynärpäitä siihen naamaan koko ajan. Älä lähde vasemmalla. Käänny nortsauttiin, Tina. Käänny siihen nortsauttiin. Otat sen pää vaan pois. Sä voit lähteä hakemaan kipuraa siitä. Työnnät oikealla. Siitä toinen. Ota kipura siitä. Kimura. Vie kädet itsellä. Vie kädet itsellä. Kimura on. Siihen vaan. Tina, nyt pidät jaloista huoleen, ettei pääse sitä päätä pois sieltä välistä. Katsotaan. Revi vaan. Kroppa kiinni. Tuo jalka ylitti, oikein jalka ylitti tänne. Sinne lantiolle. Tänne pitää just sinne ja potkasit sieltä. Potkasit sieltä sen irti. Koko kroppa voimalla jalalla työnnät siellä. Työnnät vaan. Revi. Jatka. Kädet ylös. Hyvästä asemasta. Rento, Tina. Voima pois, rennosti vaan. Käytä sinne jalkaan vaan, sinne osuu kyllä. Just noin, hyvä. Ja takaisin. Se tulee voimakkaasti jalalla siihen eteen, sä voit siihen antaa mennä. Pysy pois, liiku, vaata pois, kierrä. Muista pidä se etäisyys, oma etäisyys, suorat työnnöt. Noin, just noin. Me klitsiin vaan kotiin. Hyvä, Tina. Ja oikealla underhookia taas. Oikea käsi underhookiksi, Tina. Kääntää heti. Oikea käsi. Et anna sitä ottaa sen hakea ainakaan underhookia siltä puolelta. Pidät sen kiinni. Lähet pyyhkäsee siitä, jos tuntuu siltä. Polveen. Anna niitä polvien jaloille, se ei tee nyt mitään muut konsia vaan. Action! Aivan vaan, hyvä, just noin. Sä pystyt pyyhkäsee siitä. Noin ja päälle. Ohi heti. Et jää sinne alkuun. Makaamaan paine naamalle. Jalka vapaasti polven lattiaa. Polvi sinne lattiaan. Vapauta se polvi sieltä, Tina. Ylöspäin, työnnä vaan. Vasemmalla kädellä jeesaa. Vapautat sen polven sieltä. Voit irrottaa vasemman kätesi ja avaa sitä polvea. Kyynärpäällä avaat sitä se kaverin oikeet jalkaa. Hyvä. Anna sit Jos sulla on jalkaa underhookissa, voit ajaa sen läpi. Sinne samalle puolelle, missä sä oot.
Niin pitkään kun pidät se underhookin siellä vastakkaisella puolella. Jees on vaan sillä vasemmalla kädellä. Ota se vasen käsi sieltä. Nyt sinä haet se kimuran. Se tuli noita saupit äskenkin, niin voit siirtyä sinne jos haluat. Suvi vasemmalle kyllä. Vasen käsi tänne lantiolle ennen kuin lähdet liikkeelle sinne. Ja paine päällä ja leualle taas paine. Vasen käsi tänne lantiolle ennen kuin lähdet liikkumaan. Just noin ja käänny vaan. Noin ja nyt katsot sitä kimuraa heti. Älä tunge niitä käsiä sinne. Roikkuu taas kiinni, niin otat se kimuraa Tuossa vaan. käsit kiinni pariin sanot, käsit triangelit, giljotiini heti siitä. Nyt se käsi mikä siinä on, se vasen käsi, sun vasemman käden alla oleva. Siihen niin ja kimura ota kiinni heti. Tungeteen läpi vaan ja otat se kimura. Läpi sieltä vaan, siellä on sinne selälleen kädestä, riutta se vasen kädestä. Ai Ja hyvä. lantiolle, ja nyt revit sen sieltä irti vaan. Revi vaan, se on irti jo. Revi. Paino päälle. Käänny päälle Tina vaan. Rullat sinne niin ja päälle. Ja pidät sen käden kiinni. Pidä vaan kiinni. Ja nyt kytät se irti sieltä pikkuhiljaa. Pientä koko aika nyt kiistä kättä. Suvi. Nyt kaikki meni 15 sekuntia. Tina Hyvä, vedä se irti. Kroppa kiinni siihen. Tina kroppa kiinni ja vedä. Paskat sua, vedä paskat se. Yes. Pain! Tulee tolle nyt pääset siitä läpi. Oi, hyvä. Ja niillä nopeilla liikkeillä se sisään muistettiin. Just noin. Oli hyvä. Siihen etujalkaan voi pommittaa kyllä. Oi hyvä. Omilla lyönneillä sinne kvitsiin. Siihen pääsee taas. Lyö niitä sivutaan liike, Suvi. Oi, ja kevää just sinne. Anderhukkeista taas viedään mattoon. Enää ei pysty tekemään mitään. Nyt saat viety ihan koska haluat. Ottaa vähän alemmassa otteisiin, kun sä lähdet viemään. Pidä vaan sen kiinni. Otsa siihen rinnalle ja kippa, vedät selkää vaan. Painelemaan alasjälle. Ja kovaa vaan. Just noin, hyvä. Ja ohi heti. Näin ohitat sitä kaartia heti. Jää siihen alppiin. Painat vaan päälle. Pääs se kaardi Leuvolettina painoa koko ajan. Tai sä saat sitä kimuraa jo siihen, jos tuntuu siltä. Pitäkää sama posi tämä käännä. Paine sinne naamalle heti. Pistät sen kattomaan tonne seinään päin. Suvi, kaivaa se kaardi. Nosta oikeet jalkaas pystyy ja lähdet avaa sitä. Otat sitä polvea esiin sieltä. Oikealla kyynärpäällä voit avaa sitä. Oikein kyynärpään siinä voit irrottaa ja avaa sitä jalkaa. Voit käyttää koko kättä siitä. Ja työnnät sitä auki. Nikutat se oman polveen esiin. Oma polveen esiin. Ja nyt heti tulee esiin. Uudestaan vaan. Ota sillä päällä oma tukee sieltä matosta. Noin ja sitten taas avaat sitä. Heti kun polvi tulee esiin, niin ajat sen mattoon. Action. Just noin. Ja nyt nitkutat se polven siellä. Nyt ei ole enää mitään edessä. Painetta vaan sinne päälle. No just. Ja sit underhookia käännä toiselle puolelle Tina kun sä saat sen polven sieltä. Käännä tälle puolelle. Underhooki tälle puolelle. Voit ajaa Tina tänne meihin päin nyt se Niin. polven sieltä. Käännä sieltä, just Tänne noin, hyvä. just Käännä, siitä, käännä. just noin. Uudestaan vaan. Laita se Paine vasen pysyy käsi siellä, se ei voi estää sitä, jos se tuu tänne puolelle. Pidä painetta taas leualle, se kattoo ylöspäin, se pitää Vasen katsoa käsi sinne. Just painolla. noin, hyvä. Action. Siitä vaan taas polveen esiin. Suvi, Pistä se vasen katsomaan käsi toiseen painolla. suuntaan. 45 sekuntia jäljellä. Nyt ajat sitä polvea vaan läpi. Nosta polvi. Nyt on polville, tuo vaan sen reippaasti ylös sieltä. Nyt vaan, läpi vaan. Ja liiku. Sai niin vaan, siihen niin. Ja tiukkaan niin on peliin vaikka siitä. Lähet siitä hakee sitä kimuraa. Puoli minuuttia jäljellä. Käännä vasten. Käänny sen päälle, se ei saa mitään siitä tehtyä. Painetta sinne naamalle. Oi, just Ja noin. niin on peliä, lähet siitä rakentaa sitä kimuraa. 15 sekuntia aikaa. Rohkeasti vaan. Voit kokeilla, ei oo enää paljon aikaa, ei kokeilee jotain jos haluat. Nyt voi vähän leikkiä. Laita se käsi vaan. Puristat siihen. Puristat siihen vaan, lähet hakee sitä kättä taas. Hyvä. Ja tuomari äänin 3-0. Voittaja punainen kulma Tiina Lähdemäki.